Hei ja Jumalan rauhaa teille kaikille. Tämä on osa 2 sarjasta Vakava sanoma. Kerroin ensimmäisessä osassa profetiasta, mitä tapahtuu pian. Olen laittanut videoita eteenpäin seurakuntiin ynnä muualle, lähinnä uskoville. En tiedä, miten ovat ottaneet vastaan nämä. Tiedän, että eivät ehkä tykkää totuudesta. Sydämeni on todella murheellinen tämän päivän uskovien ja kaikkien sielujen tilasta. On kysymys, missä vietätte ikuisuuden? Siis missä oikeasti vietät ikuisuutesi? Missä? Oletko matkalla varmasti taivaan kotiin, hääaterialle Jesuan kanssa? Tämä on todella vakava kysymys. Missä vietät ikuisuutesi? Tänä päivänä näkee, aito pyhä henki on poissa seurakunnista, valitettavasti. Mutta tämä on totuus. Esimerkiksi nykyiset uudet laulut, niissä ei ole mitään henkeä. Ennen laulut, niissä oli ihana pyhä henki. Toisin on tänä päivänä. Lauluissa on eksytyksen henki, koska niissä ei ole pyhää henkeä. Ei niillä ylistyslauluilla sieluja voiteta. Niillä vaan hoidetaan omaa sielua ja omaa mieltä. Ennen oli lauluissa aito, ihana pyhä henki ja ihmisiä tuli paljon uskoon. Myös itse sain tulla uskoon laulujen kautta, joissa oli aito, ihana pyhä henki. Ja se kosketti. Oli ihanat kitarakuorot ja laulajat ja laulut. Ihmiset kuuntelivat ja itkivät ja tekivät parannuksen tekoja ja sieluja tuli uskoon todella paljon. Rukoushuoneet olivat aina täynnä. Oli aamutilaisuus ja illalla ilosanoman ilta. Aina oli salit täynnä. Se oli mahtavaa aikaa. Halleluja. Muistan myös Lyyräässä seurakunnassa, kun oli jo ajateltu, että pitää ruveta laajentamaan, koska käy pieneksi. Ei enää, kun ihmisiäkin piti olla sitten jo siellä eteisen puolella. Se oli ihanaa aikaa. Mutta toisin on nyt. Salit ovat tyhjät. Pyhä henki on poissa. Se on todella järkyttävää ja surullista. On vain ylistäjiä. Saarnaajat juoksevat kipin kopin edestakaisin puhuessaan, eivät malta puhua puhujapöntön takana. Ja huutavat. Ilmeisesti luulevat, että äänellä on voimaa. Mutta näin ei ole. Jeesus on rauhan henki. Ja ei tarvitse puhujien juosta ja hyppiä kuin saarnaavat. Muistetaan, että paholainen voi vaikuttaa ajatuksiin, ja niin se myös tekee. Mutta paholainen ei kuule meidän ajatuksiamme. Jessua voi vaikuttaa ajatuksiin ja kuulee myös ajatuksemme. Siinä on iso ero. Uskovilta puuttuu henkien erotusarmolahja. Se on todella tärkeä tänä päivänä, erottaa henget. Paholainen tulee ajatuksiin ja eksyttää valitutkin. Paholaisen tarkoitus on estää ihmisten uskoa, ja se on pukeutunut valkoisiin eksyttääkseen valitutkin, koska se on raateleva susi,
valkeuden vaatteissa. Tänä päivänä paholainen tekee kaikkensa, että sielujen mieli menee kauaksi aidosta pyhästä hengestä. Siksi ihmisten on vaikea tulla uskoon ja uskovien on vaikea tulla aidon pyhän hengen piirissä. Luulevat olevansa, mutta eivät ole. Ovat eksytyksen hengessä, silmät sidottuina. Niin on myös monet saarnaajat ynnä muut papit. Tietysti eivät kaikki saarnaajat papit ole, mutta suurin osa heistä on ulkona. Muistetaan, että Jeesus on sama eilen, tänään ja ikuisesti. Ihmiset kaatuilevat ja luulevat olevansa esimerkiksi kana ja kotkottavat. Näin tapahtuu tänä päivänä, niin sanotusti pyhän hengen vaikutuksesta. Mutta se ei tule aidolta pyhältä hengeltä. Muistan tapauksen, kun yksi pastori, taisi olla kirkkoherrakin vielä, oli Englannissa tämmöisessä herätyskokouksessa, mikä oli niin sanotusti pentaskola-aikaa. Ja ensin ei tuntunut, että siellä tapahtui yhtään mitään. Ja sitten yhtäkkiä hän putosi penkiltä ja meni pöydän alle. Ja luuli olevansa kana, kotkotti siellä ja nauroi ja kotkotti. Ja hän luuli, että se on pyhältä hengeltä. Ei. Se oli paholaisen henki, mikä vaikutti hänessä. Se tulee demoneilta ja paholaiselta. Silloin avaatte ovia demoneille ja paholaiselle, että pääsevät sisään. Ja olette sidoksissa heidän hengen vaikutuksille. Muista, ne voivat vaikuttaa ajatuksiin ja mielen alueisiin. Myös sairauksia alkaa tulla sieluille, jotka ovat demonisia sairauksia. Valitettavasti, mutta näin on. Se on erittäin vaarallista ja vakavaa. Myös paholainen ei anna avata pyhiä kirjoituksia, vaan eksyttää niissäkin sieluja. Jos haluat pyhän hengen johdossa lukea pyhiä kirjoituksia. Sitten eivät elä sanan mukaan, kun silmät ja mieli on sidottu. Mutta muistetaan, että voi tehdä parannuksen tekoja. Vaatii paljon rukousta ja myös paastoja, että silmät aukeaa ja mieli ja sielu alkaa puhdistua. Se vaatii omat taistelut. Se on henkien taistelua, mutta vapaus odottaa ja koettaa, kun vain jaksaa taistella. Jessua taistelee pyhä henkensä kanssa. Meidän kanssamme. Silloin ei parane mennä seurakuntiin, missä on melua ja kaatumisia, vapinoita ynnä muuta. Parempi olla omassa rauhassa, omassa rukouskammiossa ja hiljaisuudessa. Ja ottaa yhteyttä, ja mielellään ottaa yhteyttä henkilöön tai henkilöihin, joilla henki eroittaa ja vapauttaa demonien siteistä. Älkää menkö käsien alle. Älkää antako ihmisten laittaa käsiä teidän päällenne. Vaikka luulet, että se on todella pyhä ihminen, se saattaa olla raateleva susi, mikä haluaa tuhota teidät. Sillä sen kautta voi tulla lisää tätä väärää henkeä teidän sisäänne. Valvokaa. Tiedän, että ei ole helppoa vapautua. Se vaatii taistelun pimeyden vallan voimia vastaan. Mutta Jessua on voittaja. Ei tarvitse pelätä mitään. Hän on meidän kanssamme luvannut olla aina maailman loppuun asti. Ja muistakaamme, eivät kaikki pelastu, jotka sanovat Herra, Herra, vaan jotka tekevät taivaallisen isämme tahdon mukaan. Ne kirjoitukset löytyy meidän pyhästä Bibliasta. Myös mieleeni laskeutui myös sana raamattu. Raamattu-sana.
meillä kun on näitä pyhiä kirjoituksia ja se on suomeksi Raamattu. Se oli ennen Suomenkin kirjoissa vanhoissa käännöksissä nimellä Biblia. Paholainen on sen kääntänyt mieleisekseen Raamatuksi. Paljon käännöksiä ympäri maapallon ja kaikki ne ovat noin Biblia nimellä, mikä on oikein. Sitten myös nimi Jeesus. Sekin on paholaisen aikaan saama. Suomenkin vanhoissa käännöksissä on kirjoitettu sana Jesus. Jeesus. Jeesus-nimi on ihmisillä ympäri maapallon, mutta ei ole Jeesus ja Jesua nimeä. Ajattele, kun rukoilet Jeesuksen nimessä, se voi olla naapurisi, jolla on Jeesus-nimi, koska on tullut esimerkiksi Espanjasta. Rukoile nimessä Jesus tai Jesua. Lue vanhoja käännöksiä. Uudet esimerkiksi 1990 käännökset on tehneet uskomattomat ihmiset sellaiselle kielelle, että ei tarvitse Pyhää Henkeä antamaan ymmärrystä niihin kirjoituksiin. Vain Pyhä Henki avaa kirjoituksia. Aloitan nyt parannuksen tekoistava, että vapaudut siteistä ja voit lähteä auttamaan sidotuita myös. Aloitan nyt parannuksen teko, että vapaudut siteistä ja voit lähteä auttamaan sidotuita ja myös viemään ilosanomaa ilolla ja vapautuneina. Amen. Aloitan nyt valvominen. Emme tiedä, milloin Jesua tulee takaisin, mutta se hetki on todella lähellä. Todella lähellä. Tiedän, että paholaisen henki yrittää sinua kääntymästä valehtelemalla, että tämä profeettia eivät kuulu sinulle, mutta älä usko paholaisen vaikutuspiiriä. Aloita vapautuminen nyt. Aloitan nyt. Kun vapaudut, mielisi valtaa Pyhän Hengen kirkkaus, rauha, rakkaus ja sinulle tulee hätä sieluista ja lähdet kaduille, kujille tai lähetystyöhön ja iloitset Jesuan Pyhän Hengen antamasta aidosta ilosta ja rauhasta. Hallelujaa. Se on valtavaa, ihanaa. Ja on ihanaa, kun saa tuntea sydämessä kuin kevään raikkaan tuulahduksen, kun sisällä asuu aito Pyhä Henki. Amen. Meidän Herramme Jesuan henki ja Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus, täyteys olkoon teidän kaikkien kanssanne, nyt, aina ja ikuisesti. Amen, amen, amen.